ei pidemmittä puheita. Stacy, welcome. Everybody's getting excited now. Kaikki on aika innostunut tästä. We're almost going into the new year. Ollaan melkein astumassa uuteen vuoteen. Hallelujah. Hallelujah. And I just want to let you know about a couple of things that we have downstairs. Mä haluan mainita muutamia asioita, joita meillä on tuolla alakerrassa. My husband wrote a book with the Salvation Army captain. Minun mieheni on kirjoittanut kirjan yhdessä pelastusarmeijan kapteenin kanssa. Called Be a Hero. Jonka nimi on Ole sankari. And it's about the battle for mercy and social justice. Ja se kertoo siitä taistelusta, mikä on niin kuin laupeuden työn ja sosiaalisen oikeuden puolesta. And based on the paradigm of the Salvation Army, William Booth, Catherine Booth. Ja pohjautuen siihen, niin kuin tavallaan siellä arvomaailma, mikä siellä oli William ja Catherine Boothilla. It's about bringing salvation revival to the poor of the earth. Niin, tämä puhuu siitä, kuinka tuoda evankeliumia, saamme tulee tuoda se evankeliumia so kaikille maailman köyhille. Those of you who have a heart for the poor, I highly encourage you. Is there somebody here with a heart for the poor that really... Onko täällä joku, jolla on todella sydän köyhiä puolella? Okay, I want to give this to you. But I like to give books away, but I really like it when people read them. A book on yourself does you no good at all. Okay. Tykkään tätä kirjaa pois, mutta lukekaa ne. Se hyvä, jos jää sinne hyllylle, niin se ei palvele sinua se kirja. Sä haluat auttaa köyhiä, niin tää on semmoinen kirja, joka on sinua varten. And this book here is Praying the Bible. Tämä toinen kirja on, tämä nimi on Raamatun rukoilu. I have prayed the Bible since I was 16 years old. Mä olen rukoillut Raamattua 16-vuotiaasta saakka. And now I'm 56, so I'm old. Nyt mä 56. And I highly encourage you, Jesus, when he was tested by the devil, he said, it is written. Mä todella rohkaisen sua tekemään, koska Jeesuskin silloin kun vihollinen häntä koetteli, niin hän vastasi kirjoitettu. And the Bible is one of the strongest overcoming weapons that we have. Ja Raamattu on yksi voimallisimmista voittoisista aseista, joka meillä on. And I want to share a testimony tonight. Mä haluan jakaa todistuksen tänä iltana. Because the Bible is not meant to be known in the head. Koska Raamattua ei ole tarkoitus tuntea päällä. In fact, much of the Bible, most of the Bible, itse asiassa tosi suuri osa Raamatusta, suuri osa Raamatusta on stories. On tarinoita, kertomuksia. It's stories of the life of God in a human being or in a generation. Kertomuksia Jumalan elämästä ihmisissä. The Bible was never meant to be known as facts about God. Ja Raamattua ei koskaan tarkoitettu tunnettavaksi niin, että se on vain tosiasioita Jumalasta. We are meant to take the Bible and live it out in everyday life. Niin meidän on tarkoitus ottaa Raamattu ja elää se ulos jokapäiväisessä elämässä. And the Bible comes alive in the life of you and me. Raamattu tulee eläväksi sinun ja minun elämässä. And when we read the Bible, ja kun me luemme Raamattua, you know, part of the thing is that we read the Bible to learn how God interacts with people. Osa siitä on, että me luemme Raamattua sen takia, jotta oppisimme, miten Jumala on yhteydessä ihmisten kanssa. Imitate what others, the faith of others, as Paul said. Ja niin kuin Paavali sanoi, meidän tulisi tavallaan imitoida matkia muiden uskoa. John 13, when Jesus is washing the disciples' feet. Johannes 13, kun Jeesus pesee opetuslasten jalkoja. He said, I gave you an example that you should do what I do. Hän sanoi, että minä annan teille esimerkin, että teidän tulisi toimia niin kuin minä toimin. 1 Corinthians 10:11 says this. Now these things were written as an example for our instruction. We see what happened and we either avoid things or we do things. Ja ensimmäinen korintolaiskirja 10:11 sanoo, että tämä mikä tapahtui heille on esikuvallisesti on kirjoitettu varoitukseksi meille. Paul says in Philippians 3, now follow my example and walk according to the pattern that you have in us. Ja sitten Filippiläiskirjeen 3:ssa Paavali sanoo, että seuratkaa meidän esimerkkiämme, seuratkaa sen esimerkin mukaan. 1 Thessalonians 1:7 says, you the Thessalonian church, you became an example to all the other believers in Achaia
and Macedonia. Ensimmäinen Tessalonikaiskirje 1:7 sanoo, että teistä tuli esimerkki kaikille uskoville Makedoniassa ja. So today I'm going to tell you a story. Tänään mä kerron teille siis tarinan. It's a highly prophetic story. Tämä on hyvin profeetallinen tarina. And it is filled with, you know, taking the Bible and seeing what God did in the Bible and saying, now do that, do it again, Lord. Ja se on täynnä sitä, että me niin kuin nähdään tapahtuma jotakin semmoista, mitä Jumala teki Raamatussa, ja se pitää sisällään myös sen niin kuin, ajatuksen, että Herra tee se uudestaan. And I want to give you this example, not because it's about me, although it's about us, my family. Mä haluan tämän antaa tämän esimerkin sen takia, että se on nimenomaan minusta tai meidän perheestämme. Kyllä but to just show you an example of how this works in your life and my life today. Antaa teille esimerkin siitä, miten tämä toimii tänä päivänä. It's not a history. The Bible's not a history book, it's a living book. Raamattu ei ole historian kirja. It's alive, it's quick, it's powerful, sharper than any two-edged sword. Elävä ja voimallinen ja terävä, niin kuin mikä kaksikeräinen miekka. And I also want to show you how to use prophecy as a weapon of war. Ja mä tahdon myöskin näyttää sinulle, kuinka sinä voit käyttää profetiaa tämmöisenä sota-aseena. It's very important that we know how to use the spiritual weapons that God gave us. Ja on todella tärkeää, että me tiedetään osataan käyttää niitä hengellisiä aseita, jotka Herra on antanut. Ephesians 6 talks about the armor of God. Efesolaiskirjeen 6. luku puhuu Jumalan sota-aseista. And all of them that we're dressed in this armor as soldiers for God to live out, you know. Me olemme pukeutuneet tähän sotahaaviskaan Jumalan armeijasta, me voimme elää sitä valtakunnatodistusta. And so when I tell you this story, I don't want you to think, oh, that's about her. Say, no, this is an example, and God can do this for me, these types of things for me. Kun mä kerron tämän esimerkki tarina, niin mä en nyt halua, että sinä ajat, että no tuo kertoo nyt Stacysta tuo tarina, vaan mä haluan, että ajat sitä esimerkkinä asiasta, jonka Jumala voi tehdä myös minulle itselleni. And I was saying to somebody yesterday that, you know, in the lives of prophets, mä sanoin niin, että profeettien elämässä, God would do things in their life and in their family's life, että Jumala oli tapana tehdä asioita heidän ja heidän perheensä elämässä, that were bigger than just their life. Asioita, jotka olivat suurempia kuin he itse ja heidän elämässä. He said, Hosea, go marry a prostitute. Ja Hosea hän sanoi, mene ja näin prostituoitu. Because I want to show, I'm telling a story through your life to the whole nation. Koska mä nyt kerron tarinaa sinun elämäsi kautta koko sinun kansasi. Isaiah, go into the prophetess and you will bear a son and you will call him this. Jesaja, mene sen profeetanaisen luokse ja sitten sieltä sen pojan ja sitten annatte hänen tämän nimen. Ezekiel, your wife whom you love is going to die tonight, you know, and you are not even to cry. Hesekiel, se vaimo, jota sinä rakastat, se kuolee tänä yönä ja sä et saa edes. Now those are extreme examples. Nämä on tosi äärimmäisiä esimerkkejä. But we do see that sometimes prophetically we live out things that are bigger than us for examples for others to follow. Joskus me nähdään sen, että profeetallisesti elämässämme elämme ja käymme läpi asioita, jotka on suurempia kuin me itse, ja se on esimerkkinä muille. Now, 3 years ago, I was I'll start a little before the story to kind of give you a picture. Kerron vähän taustaa tähän, että saatte sen koko kuvan storylle. So just over 3 years ago, I was doing a prophetic conference with a young prophet in Canada, and at the end of the service, we were talking. Vähän yli 3 vuotta sitten mä erään nuoren profeetan kanssa olimme pitämässä konferenssia Kanadassa, ja sitten sen kokouksen. At the end of the service, we just talked. Kokouksen loputtua me vain juteltiin. And we were just talking about the service and how it was. Puhuttiin kokouksesta, minkälainen se oli. And all of a sudden, yhtäkkiä, he looks at me. Mä katsoin mua. And he goes, Stacy. Mä sanoin, Stacy. I just had a vision. Mä näin näin just. He said, and I said, really, what was it? Mä sanoin, no mitä, mikä se oli? He said, I saw you in your church. Mä sanoin, hän sanoi, mä näin sut sun seurakunnassa. And in, I saw a huge wave of healing. Come over your church. Ja mä näin valtavan parantumisen aallon tulemassa. He said it was huge. Se oli valtava. He said like a tsunami wave and hit your church. Se oli kuin tsunami aalto, joka iski sun seurakunnan. And he said it was really big, like the lame will walk, the blind will see. Ja mä sanoin, se oli tosi valtava, niin kuin siis rammat kävelee ja sokeet näkee. And he says it's going to happen before Christmas. Ja hän sanoi, se tulee tapahtumaan ennen joulua. And it's going to affect 1 million people. Ja se tulee vaikuttamaan miljoona ihmisiä. This was September 30th. Ja tämä oli syyskuun 13. päivä. So he said, you know, September 30th.
tuo profetia. And I added it to all the other prophecies about healing breaking out in our church. Ja sitten mä lisäsin sen niin kaikkien muiden profetioiden perään, jotka puhuivat myöskin tästä parantumisen läpimurrosta seurauksena. And for a few nights I went, God, thank you for this huge wave of healing that's coming. Ja muutaman illan ajan mä rukoilin sitä kiitosta valtavasta parantumisen aallosta, joka tulee, rammat kävelevät, sokeat näkevät. And I take those prophecies and I pray them. Mä todella nappaan kiinni näistä profetioista, mä rukoilen niitä. Elijah took his prophecies. Hän otti profetiansa. And he took a 3.5-year-old prophecy. Hän otti 3.5-vuotta vanhan profetian. And when he saw the cloud the size of the man's face. Ja kun hän näki sen miehen nyrkin kokoisen pilven. He didn't say, oh, that's gonna happen now. Ja hän ei sanonut, no, nyt se tapahtuu. He got down on his knees. Hän meni alas polvilleen. And he prayed in that prophecy. Ja hän rukoili siihen profetiaan. Daniel took a 70-year-old prophecy. Daniel otti 70-vuotta vanhan profetian. 7 decades old. 7 vuosikymmentä vanha. He opened the book. He read the prophecy. Avasi kirjan, luki profetian. And he went on a 21-day fast to make that prophecy happen in his lifetime at the right time. Kävi 21 päivän paastolle saadakseen tämän profetian toteutuminen. We have to understand these are weapons. Meidän täytyy ymmärtää, että nämä ovat aseita. And we are in a battle. Ja meidän täytyy taistella. And we are not passive. Oh well, it's gonna happen. Ei me voida olla passiivisia. No. We mix our faith. We add our fasting. We sulatamme uskomme siihen. Otamme sanan. We take the armor of God. Otamme Jumalan armon päällystä. Vastustan Jumalasta. We live it out. You know, we take these weapons. Me otamme nämä aseet. And so, for a few nights I said, thank you God for this huge wave of healing that's going to hit our church. Ja muutaman illan ajan mä sanoin, kiitos Herra tästä valtavasta parantumisen aallosta, joka purta tulee meidän seurakunnassa. God, I believe that you said that a healing revival is coming to our church, and I would list off all the prophecies about it. Ja mä sanoin, että Herra, sä oot sanonut, että tämmöinen parantumisherätys murtautuu läpi meidän seurakunnassa, ja mä listasin kaikki profetiat. But one thing I didn't consider. Mutta oli yksi asia, jota mä en tullut katsoneeksi. That in order for the lame to walk, jotta rammat voisivat kävellä, somebody had to be lame. Niin piti olla joku rampakin sitten. In order for the blind to see. Ja jotta sokeat voisi alkaa nähdä. Somebody had to be blind. Niin täytyy olla niitä sokeitakin sitten. Sometimes, you know, we have to be in touch with the pain that people walk through. Oops. The pain that people walk through. Joskus meidän täytyy olla kosketuksessa sen kivun kanssa. It's not just about, you know, gifts and power. Ei ole kyse vain lahjoista ja voimista. It's about people in pain. On kyse ihmisistä, jotka lame people, blind people, rammoista, sokeista. And so a week later, viikkoa myöhemmin, I was in Wisconsin, Madison, Wisconsin, speaking at a prophetic conference. Viikko myöhemmin oli Madisonissa, Wisconsinissa puhumassa profetaalisessa konferenssissa. And Doug Addison was one of the speakers. I was one of the speakers. Doug Addison oli yksi puhujista. Mä olin siellä myös puhujana. And you know, I spoke Friday night, and I was speaking Saturday afternoon. Puhuin perjantai-iltana, sitten mä olin puhumassa myös lauantai-iltapäivänä. On Saturday afternoon, when I got up to speak, lauantai-iltapäivänä, kun nousin puhumaan, Doug Addison was sitting in the front row. Doug Addison istui etupenkissä siinä. And I noticed this, but after about 15 minutes he got up and went to the back. Ja mä huomasin, että noin vartin kuluttua siitä, niin hän nousi ylös ja meni sinne taas. But I preached and I did my ministry time. Ja mä saarnasin ja sitten hoidin sen palvelun, rukouspalveluajan. You know, and at the end we all went for supper, all the speakers went for dinner. Ja sitten sen tilaisuuden jälkeen kaikki puhujat lähtivät yhdessä päivällisesti. And about 6 o'clock when we sat down for dinner, he said, Stacy. Ja sitten kello 6 aikaa kun istuimme ateroimaan, hän sanoi, Stacy. You got up to speak. Sillä hetkellä kun sanoi, he said, I just began weeping. Mä alkaa itkeä. I got hit with this incredible grief. Mitä valtava suru. It felt like a spirit of death. Tuntui, että oli joku kuolema. And he said, and I just began weeping. Ja mä alkaa itkeä. After 15 minutes, I texted 350 of my intercessors. 15 minuutin kuluttua mä laitoin tekstiviestin 350 esirukoilijalle. And I said, I feel that there's a terrible attack coming against the speakers of this conference. Plant pray. Ja mä kirjoitin tekstasin heille ja sanoin, että mä koen, että on tulossa, tulossa valtava kuoleman hengen hyökkäys. I went through your whole sermon. Ja mä katsoin koko... I cried. I went through your whole koko sun saarnasi läpi. My sermon wasn't that bad. But, and he said it just felt like a spirit of death was coming and I was overwhelmed with grief. Ja se oli niinku tämmönen kuoleman henkeys tullut ja se oli valtava suru. But after, you know, by the end, you know, of your ministry time, it went from grieving to believing. Mutta sitten kun sä olit jo sanonut valmiiksi, sitten se sun palvelu on, so se palvelu, se tuntuu, että se
niinku surusta, mutta murheesta uskoksi. And so I said, well, thanks. I said, kiitos tosta, otan kiinni tosta. Because he said, I feel a terrible attack is going to come to your family. Ja hän sanoi, koska musta tuntuu, että hän sanoi, tosi kamala hyökkäys on tulossa sun perhettävästä. But I believe it will turn from grieving to believing. Mutta hän sanoi, että mä uskon, että se tulee kyllä vaihtumaan murheesta uskoon. Now, I don't know what you, how you, so I just said, well, thanks, I think, you know, thank ja you mä vaan sanoin, että kiitos, kai. And about half an hour later, I get a phone call from Kelowna, from my city, my hometown. Ja puoli tuntia myöhemmin mä saan puhelinsoiton kotikaupungista Kelownasta. And it was my husband in the hospital. Ja mun mieheni soittaa sairaalasta. And he said, Stacy, there's been a terrible accident. Ja hän sanoi, Stacy, on tapahtunut vakava onnettomuus. He said, our son Judah was playing rugby. Ja hän sanoi, että meidän poikamme Judah oli pelannut rugby. And he was tackled in the rock. Ja hänet taklattiin kaatu kiveen. And he can't move. He's a quadriplegic. Hän halvautui, nelihalvautui. He can't move anything. Hän ei voi so I've spoken to all the neurosurgeons, all the doctors. Hän sanoi, että mä oon puhunut kaikkien neurologien kanssa ja kaikkien lääkärien kanssa. And they've taken all the X-rays. He ovat ottaneet kaikki röntgenit ja kaikki kuvat. And he said Stacy's really bad. Ja hän sanoi, Stacy, he said the neurosurgeons are saying. Ja nämä neurokirurgit sanovat. That your son has severe spinal cord damage. Sanovat, että meidän pojallamme on todella vakava selkäydinvamma. And they said that we can fix broken bones. He sanoivat, että voimme korjata kyllä rikkoneen karkotusta luita. Absolutely nothing we can do for spinal cords. Mutta ei ole yhtään mitään, mitä me voitaisiin selkäytimelle tehdä. And your son has severe spinal cord damage. Ja teidän pojallanne on todella vakavalaatuinen se. And he said, but Judah is awake. Mutta he sanoivat, mutta Judah on valveilla. Haluaisitko puhua hänen kanssaan? Of course. Totta kai. So he put this phone up by Judah's ear. Ja hän nosti puhelimen Judahin korvalle. And I said, Judah. Mä sanoin Judah. Mom, how are you doing? Täällä on äiti, miten sä pärjät? And he said, Mom. Mä sanoin, äiti. I can't feel anything. Mä en tunne mitään. I can't feel anything below my neck. Mä en tunne yhtään mitään mun kaulasta vasta. And the first words out of my mouth. Mun ensimmäiset sanat suusta ulos oli. Judah. Things that are impossible with man. Asiat, jotka on ihmisen mahdollisia. Are possible with God. Ovat mahdollisia. I'm gonna go pray. Minä menin rukoilemaan. And I went into this little room. Ja menin siihen pieneen huoneeseen. And I was all by myself. Mä olin siellä aivan yksin. And I just began to pray. Jumala rukoilemaan. And I first of all I took all the prophecies over my children's life. Ensimmäiseksi mä kaivan ensin kaikki ne profetiat, jotka oli profetiat. Ja mä taistelin niiden kanssa. And you know, I asked God for a scripture, give me a place to stand. Ja mä pyysin Jumalalta sanan paikkaa, mä sanoin, anna mulle paikka, jossa seistä. I knew that when Jesus was tested by the devil. Koska mä tiesin, että kun paholainen koetteli Jeesus. He said, it is written. Niin hänen vastauksensa oli kirjoitettu. Kirjoitettu. And I said, God, give me a scripture. Ja mä sanoin Jumala, anna mulle sanan paikka. Daniel chapter 7 comes to mind. Ja välittömästi Danielin luku 7 tulee mieleen. And I opened the Bible to Daniel chapter 7. Ja mä avasin Raamatun Danielin 7. And I see the Ancient of Days seated on the throne. Ja minä näin ikiaikaisen istuvan. And dominions were given to him and powers. Ja hänelle annettiin hallitukset ja vallat. And you know the text. Tiedätte, mitä and there on. Is the Ancient of Days with all the authority of heaven all around him. Kaikki taivaan autoriteetti hänen ympärillään. And I went before the throne of grace to find help in time of need. Ja minä menin armoistuimen eteen hakeakseni apua. And I took that text. Ja mä otin tekstin. I put myself before the throne of God. Ja minä asetin itseni Jumalan valtaistuimen. And I said, God, you promised. Ja minä sanoin, Jumala, sinä lupasit. You promised that if I would obey you. Et sinä lupasit, että jos minä olen kuulijainen sinulle, you would be with my children. Niin sinä olisit minun lasteni kanssa. Ja sinä lupasit. And I took the prophecies over my kids' life and I took them before God. Ja minä otin ne profetit, jotka oli lasteni ylle puhuttu. And I said, God, mä sanoin, you are the God who cannot lie. Sinä olet Jumala, joka ei pysty valehtelemaan. Sinä olet totuus itse. You are the way, the truth and the life. Sinä olet tie, totuus ja elämä. And I said, and you said. Ja mä sanoin, sinä sanoit. And I believe what you said. Ja minä uskon siihen, mitä and sinä I said, sanoit. And later in the text of Daniel chapter 7, as you know. Ja myöhemmin siellä
jakeen 7. luvussa jatkuu. It says that the little horn was waging war against the saints. Siellä sanotaan, pieni torvi taisteli pyhää vastaan. It was overpowering the saints. Ja se niinku voitti, oli voitolla pyhistä. Until. Kunnes. Until. Kunnes. The Ancient of Days pronounced judgment in favor of the saints. Kunnes ikiaikojen, ikiaikana Jumala lausui tuomien pyhien eduksi. And so I was reading this text and I was saying, God, you have all authority in heaven. Ja mä toin tämän tekstin hengessä, sanoin, kaikki auktoriteetti taivaassa ja maan päällä. Vallat ja voimat on annettu sinulle. And the little horn has waged war against my son. Ja se pieni torvi tai pieni pasuna on käynyt sotaan minun poikani vastaan. And I was praying as only a mother can pray. Ja minä rukoilin niin kuin äiti vaan voi rukoilla. And I said, you promised. Ja mä sanoin, sä lupasit. And I took those promises. Ja mä otin ne lupaukset. Because we have boldness to go before the throne of grace to find help. Koska meillä on rohkeus mennä armon istuimen hakemaan apua hädän hetkellä. Believe the word of God. Uskotaan Jumalan sanaa. And so I said, God. Ja mä sanoin Jumala. Because earlier it says that the Ancient of Days took his seat. Aiemmin siellä luvussa sanotaan, että ikiaikainen otti istuimen. And I remember years earlier when I prayed through the book of Daniel. Ja mä luin, muistan aikaisemmin, että vuosta mä olin lukailu ja lukenut sitä Danielin. I was struck by the phrase that he took his seat. Mua ihmetytti se fraasi, jossa sanottiin, että hän otti istuimensa. I don't read. Että kävi istuimellensa. I don't read Hebrew. Valta istuimet. So sometimes I take many versions. Joten, koska mä en osaa hebreaa, niin mä sen piti ottaa monta hebreaa. You know, and I take many importance and I go through the words. Mä tutkin niitä sanoja. What it was, when I was praying through, it was the idea of he sat down. Mutta kun mä tutkin sitä, niin siinä oli kuitenkin se ajatus siitä, että hän istuutui alas. There was a time when he sat down. Että oli hetki, jolloin hän istuutui alas, otti sen oman paikan. He occupied the place of all the authority. Otti sen kaiken arvovallan, vaikutusvallan. And so I figured if he sat down, he could stand up. Niin mä ajattelin, että josko ehkä hän pystyi istumaan, niin pystyi seisoo. Ja kun mä rukoin. I said, God, I'm asking you. Ja mä sanoin, Jumala, mä kysyn. Koska sä oot luvannut, that you would be with my children, että sä oot mun lasten kanssa. That you would get up from your throne. Mä pyydin, että sä nouset sieltä valtaistuimesta ylös seisomaan. Ja julista tuomio minun poikani eduksi. And I took the text of Daniel 7, get up from your throne, I said. Ja mä otin sen sanan paikan sieltä Daniel 7, ja sanoin, nouse ylös valtaistuimesta. And pronounce judgment in favor of my son. Tuomio minun poikani eduksi. And I said it maybe 3, 4, 5 times. Mä sanoin ehkä 3-4-5 kertaa. Get up from your throne. Nouse ylös valtaistuimeltasi. And pronounce judgment in favor of my son. Ja julista tuomio poikani eduksi. And you know, I also the next day took the text she said today, Ezekiel 37. Ja sitten myöskin otin sen Raamatun kohdan seuraavana päivänä tämän, minkä tuossa aiemmin Johanna otti Hesekiel 37. You know, the dry bones. Niistä kuolleista luista. Son of man, can these bones live? Ihmisen poika, voiko nämä luut elää? So I began prophesying life to his spinal cord. Mä aloin prophesying niille luut. But I remember, nobody in the whole world knows I said this. Get up from your throne, pronounce judgment in favor of my son. Mut mä muistin sen, että kukaan maailmassa ei tiedä, että mä olin lukoillut näin, että nouse ylös valtaistumaan sen suoritse poikani eduksi. Three days later, I get an email from Brazil. 3 päivää myöhemmin saan vastaanottaa sähköpostin Brasiliasta. It's from an unknown intercessor that prays for leaders. Ja se on eräältä tuntemattomalta esirukoilijalta, joka rukoilee johtajien puolesta. I just want to bless all the intercessors in this room. Mä tahdon siunata kaikkia esirukoilijoita tässä huolta. Every single prayer ascends to heaven. Jokainen rukous nousee taivaaseen. It is like incense to God. Ja Jumalan edessä se on kuin suitsuke. Se täyttää maan. And when the tipping point comes, it is poured out over the earth. Ja sitten kun se taitekohta tulee, niin se vuodatetaan maan päälle. Which is not all good if you read the text. Kaikki ei ole hyvä. Brings about the purposes of God. Anyway, so 3 days later, I get to send email. 3 päivää myöhemmin mä saan tämän sähköpostin. The intercessor says, Stacy, last night, Tuesday night, we heard about your son. Ja siellä esirukoilija sanoi, että eilen kuultiin sun pojasta. And the accident had happened Saturday. Wednesday, I get the email. Wednesday, okay. Eli onnettomuus oli sattunut lauantaina, keskiviikkona saan tämän sähköpostin. And she said, last night,
eilenpäin iltana. We heard about your son. Kuulimme pojastasi. I want you to know I've sent emails throughout the nation of Brazil. Ja mä haluan, että tiedät, että mä olen lähettänyt sähköpostia koko Brasilian ympäri. And Brazil is praying for you. Ja Brasilia rukoilee puolestasi. And I sent you an email back. Mä vastasin takaisin sähköpostia. Kiitos todella paljon. Did God show you anything? Näyttikö Jumala sinulle mitään? She said as she sends me an email back. Hän vastaa takaisin sähköpostia. As a matter of fact, he did. Ja itse asiassa kyllä hän näytti. She said all day Saturday I woke up with this burden to pray for you and your family. Koko lauantai-päivän ajan mä uudestaan aina vaan heräsin siihen taakkaan rukoilla ja perheesi puolesta. The whole day off. Koko lauantai-päivän piti vapaa. I did nothing but intercede for you and your family. Mä en tehnyt mitään muuta koko lauantai-päivän aikana kuin esi rukoili sun ja perheesi puolesta. Late in the afternoon, early evening. Myöhään iltapäivällä aikaisin illalla. I had a very clear vision. Näin hyvin selkeän näyn. And that, you know, this would have been before I prayed the prayer. Ja tämä tapahtui ennen kuin minä rukoilin sen rukous. Because Brazil is 5 hours ahead of Kelowna. Mutta Brasilia on 5 tuntia Kelownaa edessä edellä niin kuin 3 hours ahead of Wisconsin where I was. 3 tuntia Wisconsinin aikavyöhykkeestä. You know, the week before I got these prophecies. That, you know, about the tsunami wave of healing. Aiemmin mä olin saanut just tämän aikaa, sitten olin saanut nämä profetiat siitä tsunami. And I want you to know that the Bible is true. Ja mä haluaisin tietää Raamatun. That before a word is on your tongue, he knows it. Ennen kuin sana on kielelläsi, hän tietää sen jo. That he knows the number of hairs on your head. Hän tietää sinun pääsi hiusten luvun myös. Or not. If you don't have yours on your head. Tai sitten jos sulla ei ollut tämmöistä. But you know, he knows everything. He knows he's not only Alpha. Hän ei ole vain Alpha. He's Omega. Hän on Omega. He knows the beginning from the end. Hän tietää alun ja lopun. You know, he said, teach us to number our days. We can live with wisdom. Ja hän tietää kuinka opettaa. So, hän tietää meidän päiviemme lukumäärän. So Wednesday she's emailing me. She says, on Saturday I took the whole day off. I prayed for your family. Ja hän keskiviikkona siis lähetti mulle tämän sähköpostin, että lauantaina otin vapaaksi ja rukoilin perheesi puolesta. Late in the afternoon, early evening, I have this vision. Myöhään iltapäivällä aikaisin illalla näin tämän näyn. Very clear. Todella selkeä. And she said, in the vision, hän sanoi näyssä, God Jumala was seated on his throne. Istui valtaistuimellaan. And he was looking at you, Stacey. Ja hän katseli sinua, Stacey. With these amazing eyes of love. Ihan ihmeellisillä, rakkaudellisilla silmillä. And she said, he... All of a sudden, ja sitten hän kertoi, että yhtäkkiä hän God Jumala got up from his throne. Nousi ylös valtaistuimelta. I mean, she's in another continent, not knowing I prayed that prayer. Hän on toisessa maan osassa, toisella mantereella, eikä tiennyt. She said he walked over to you. Mutta tämä esirukka kertoo, että Jumala käveli siinä and sinun luokse ja pesi sinun jalkasi. And sanoi, the whole time he kept saying, Stacy, I'm here. Se kaiken aikaa Jumala sanoi, että Stacy, minä olen tässä. Stacy, when I read those words, kun minä luin nuo sanat, God got up from his throne. Että Jumala nousi ylös valtaistuimelta. I knew. Minä tiesin. I knew that not only he had heard me, mä tiesin, että hän but that I had kohdus the petition that I required of him. Now, come on. It's a verse in 1 John chapter 5 that I had the request. Minä sain sen, mitä minä olin anonut hänelle. But what happened in my son's body was amazing. Mutta se, mitä minun poikani kehosta, the doctor said he'll probably never move anything again. And they sent a social worker to us and they were trying to help our family. Ja tämä lääkärit olivat siis sanon, että hän ei todennäköisesti pysty tekemään yhtään mitään enää koskaan. Ja olin lähettänyt kaikki sosiaalityöntekijät ja muut meille. On my son's left foot began to whittle. Yhtäkkiä varpaan poikani vasemmassa jalassa alkoivat heille. And I said, and the neurosurgeon said, you know, that's a good sign. Ja neurokirurgit sanoivat, että se on hyvä merkki. It means there's life in the spinal cord. Ja se sanoo, että hän tarkoittaa, että selkäytimessä. You know, sometimes that's all that happens is a little movement, and you know, because they saw the X-rays. Ja he sanoivat, että joskus se on semmoinen, mitä vaan tapahtuu, tulee pientä liikettä. But the next day, he could move his foot like a gas pedal motion. He could wiggle his toes and move his foot. Seuraavana päivänä hän kykeni jo liikuttamasta vasenta jalkaterässä sankaran kuin polkimasta polkinta polkiessa liikutat ja sitten varpaat hengittää. You know, he could lift the left leg a little bit. Seuraavana päivänä hän pystyi nostamaan vasenta jalkaa. And then, you know, about a week later, he could wiggle the toes on his right foot. No sitten pari viikkoa myöhemmin hän pystyi liikuttelemaan oikein jalkaa. And the whole time the neurosurgeons kept saying, you know, that might be all that ever comes back, you know. Ja kaiken
päivänä eurokirurgit jatkoivat sanomista. Because they didn't want us to get our hopes up. Koska ne ei halunnut, että meidän toivo nousee liikaa. And then they said, you know, especially the hands are the last to come back. If they ever come back, they may never. And every time something else can move, they say, but you know, we doesn't mean the rest of his body. Sitten he sanoivat, joo, ja erityisesti kädet, että ne on ihan viimeiset, jotka tulee takaisin. Ja mihin taas se tapahtui, hän sanoi, että joo, no se ei välttämättä ei mitään enempää. And after a couple weeks, they propped him up on a walker. He still couldn't move his hands. Ja pari viikkoa myöhemmin he nostivat hänen ulos ylös rollattorin ääreen, hän ei edelleenkään kyennyt. And he began to walk, you know, down the hall. Sitä käytävää pitkin. But long story short. Sitten tarina lyhyeksi. And you know, 5 weeks minus one day, my son walked out of that hospital. 5 viikkoa minus yksi päivä poikani kävelee ulos sairaalasta. He can only move his head like maybe 45 degree angle instead of 60. Hän kykenee kääntämään päätänsä vain 45 asteen verran 60 sijasta. Se on ainoa mitä on. But he's 100, other than that he's like, you would never even know anything ever happened to him. Mutta muuten hän on niin kunnossa, että sä et edes tietäisi, että mitä on tapahtunut. Mutta mikä tässä oli hämmästyttävää oli tämä. That by the time he walked out of the hospital, siinä vaiheessa, kun hän itse kävi sairaalassa, muistatteko sen prophecy? A tsunami wave of healing. Tsunami aalto parantumisesta. The lame will walk. Ramma it's going to affect 1 million people before Christmas. Ja se tulee vaikuttamaan miljoona ihmiseen ennen joulua. My son, my husband had made a Facebook page for Judah. Minun mieheni oli tehnyt Facebook-sivun Judah. And you know, by the time my son walked out of the hospital, ja siihen mennessä kun poikani käveli ulos sairaalasta, over 1 million people had logged on to that Facebook page and prayed for Judah. Yli 5 miljoonaa ihmistä on logautunut Facebook-sivun mukaan. Really, you prayed for him. Mäkin olen rukoillut hänen puolestaan. Denmark prayed for Judah. Tanskassa rukoili ihmiset hänen puolestaan. But the prophetic word at the beginning of that year. Mutta se sana, mikä tuli sen vuoden alussa. Was a word from Chuck Pierce, you know, about that year. Chuck Pierce antoi sanan tästä vuodesta. And in the prophecy of that year. Tuon vuoden profetiasta. The word was, Judah will go first. Se on profetia. Judah käy ensimmäisenä. And I believe this story is bigger than my son. Ja minä uskon, että tämä kertomus on suuri kuin minun poikani. I believe that my son is a sign of what is coming to the church. Mä uskon, että poikani on merkki siitä, että on tulossa seurakunta. And there is a tsunami wave of healing coming to the church of the living God. Ja elävän Jumalan seurakunta on tulossa parantumisten valtava tsunami aalto. And that the impossible will be made possible. Ja mahdottomasta tulee mahdollista. But the greater story of Judah is that for some reason, and I believe it's because God got up from his throne. Ja vielä suurempi asia tässä tarinassa Judan kanssa on se, että jostain syystä, ja mä uskon, että se syy on se, että Jumala nousi jostain syystä, julisti tuomion poikani hyväksi. And when he did that, this is what I believe. Kun hän teki tämän, ja minä uskon itse tämän. I believe that God rules. Mä uskon, että Jumala not hallitsi. Just because of his own great authority and rulership, but on earth he has given us the mandate of co-laboring with him. Mä uskon, että Jumala hallitsee, mutta maan päällä hän on antanut meille mandaatin hallita yhdessä kasvapeleissä hänen kanssaan. Ja hän pitää siitä, että me otamme osaa. With what he's doing. Osallistumme siihen, mitä hän tekee. And when he pronounced judgment, ja kun hän lausui sen tuomion, burdens all over the world for people to pray for my son. Niin hän alkoi laskea rukoustaakkoja ympäri maailmaa ihmisten sydämelle rukoilla poikani puolesta. After Judah got out of the hospital, I was speaking in Mexico
at a large church in Mexico. Kun Judah oli päässyt pois sieltä sairaalasta, sen jälkeen oli puhumassa suurissa seurauksissa Meksikossa. I told the story of Judah. Mä kerroin tämän tarinan Judasta. The interpreter began weeping. Ja tolki alkoi itkeä. Afterwards she said to me. Jälkeenpä hän sanoi mulle. She said, Stacy, I'm sorry I broke down. Ja hän sanoi, Stacy, mä pahoin, että murruin. I didn't know that was your son. Mä en tiennyt, että se oli sinun poikasi. Last month we heard in the mountains of Mexico about a pastor's son who broke his neck. Viime kuussa me tuolla vuoristossa Meksikossa kuulimme pastorin pojasta, joka oli murtanut niskansa. We also heard about another child, a teenage child that had a leukemia that needed a blood transfusion. Ja me sitten kuulimme myös eräästä teini-ikäisestä nuoresta, joka oli leukemia potilas, ja hän tarvitsi verensiirron. And she said, I have a very rare blood disease that, you know, happens, you know, to 1 in 2 billion people or something. Hän sanoi, että minulla on todella harvinainen verisairaus, se on niin kuin 1/200 miljoonaa. Our church heard about these three things. No, mä kuulin sellaisesta. Ja me kuultiin, meidän seurakunti kuulin näistä kolmesta tapauksesta. Meksikon vuorossa. Decided to go on a 21-day fast to see breakthrough for these three cases. Meidän seurakuntamme siellä Meksikon vuorilla päätti lähteä 21 päivän paastoon, jotta nähtäisi läpimurto näissä kolmessa tapauksessa. Siis hän ei ollut on the 21st day of the fast. Paaston 21. We found out that the teenager got a blood transfusion and he would live. Me saimme selville, että se teini-ikäinen leukemia potilas sai sen verensiirron, että hän selviäisi hengissä. Now I hear your son is healed. Ja nyt mä kuulen, sun poikasi on parantunut. And I have faith for my rare blood disease to be healed now too. Mennään takaisin, mä korjaan tämän vieläkin. Siis nyt mulla on uskoa, että tämä minun oma sairauteni, harvinainen verisairautenikin valmistus, se oli hänen. But all over the world, people prayed. Kaikkialla maailmaa rukoilivat poikasi. Brazil prayed, Mexico fasted and prayed. Brasilia rukoili, Mexico paastosi. I mean, this thing went global and everybody was watching the bones, the dry bones of my son live again. Tämä meni kaikkialle maailmaan, tämä levisi tämä homma. Kaikkialla katsottiin ja seurattiin, kun minun poikasi Guy. Kuulos,
You know, I'm the least in my father's house. Mä oon itse asiassa vähäisin isäni huoneessa. My father's house is the least, you know, and the clans of Israel. Mun isäni on kaikkien isäni suku. Actually, you know, I'm the lowest man in all Israel. I'm not a mighty man. Mä oon itse asiassa vähäisin ja ala-arvoisin ihminen koko Israelin heimosta. And the angel of the Lord picked the guy whose self-esteem was so low. Ja Herran enkeli valitsi kaverin, jonka itse tuntui oli niin alhaalla. And he prophesied destiny. Ja hän profetoi Jumalan tarkoitusta suunnitelmaa. And I believe that if we would mix our faith with the fullness of what the Word of God says about the church. Ja jo, mä uskon, että jos me sulauttaisimme uskomme sen täyteyden kanssa, mitä Jumala puhuu seurakunnasta. Ephesians chapter 1. The power that raised Jesus from the dead and lives in you. Se voima, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu sinussa. And we walked around Finland. Ja me kulkisimme the power that raised Jesus from the dead. Se voima, joka sama voima, joka herätti Jeesuksen kuolleista. Jumala kirkas on minussa. And I can release it wherever I go. Ja mä voin vapauttaa sen. And I am an agent for change. Ja minä olen tämän muutoksen tuoja. I mean, if all of us actually really believe what the Bible says about the people of God. Jos kaikki me uskoisimme, mitä Raamattu todella sanoo Jumalan kansasta. Instead of our circumstances. Sen sijaan, että me toivottavasti olosuhteisiin. I think that we could in one generation. Mä uskon, että voitaisiin yhden sukupolven aikana. You know, Psalm 24 says, is this the generation? Psalmi 24 sanoo, onko tämä se sukupolvi? Kysyy, onko tämä se sukupolvi? Joka etsii hänen kasvojaan. I mean, there is a coming generation. On tuleva sukupolvi. I mean, what if we're that generation? Mitä? Who knows? Mitäpä jos me olemme? Kuka tietää? Why not now? Why not here? Miksi ei nyt? Miksi I mean, ei why are we waiting for the sweet by and by? Miksi me odotamme jossakin tulevaa? Believe the word of God and miksi me vaan uskota Jumalan sanaan? And like the Apostle Paul says. Ja niin kuin apostoli Paavali sanoo. Philippians 3. Filippiläiskirje 3. Forgetting what lies behind. Unhoittain se, mikä on takana. All the problems. Kaikki on. All the history. Kaikki historia. All the terrible things. Kaikki ne pahat asiat. Forgetting what lies behind. Unhoittain se, mikä on takana. I press forward. Painaudu, kurottaudu eteenpäin. You know, for the prize of the high calling of Christ Jesus. Tavoittaakseni Jeesuksen Kristuksen kutsun. Not that I have already attained. Ei niin, että olisin sen jo saanut. I'm not there yet. En ole vielä perin. But I'm pushing to that. Mutta minä and I'm not letting my history define my destiny. Enkä minä salli historiaa määritellä minun tarkoitustani ja suuntani. Minä annan Jeesuksen tehdä sen. Minä painan suuntaan eteenpäin. And you know, one of the first people that I called to pray for my son. Ja yksi ensimmäisistä ihmistä, jonka kutsuin rukoilemaan poikani puolesta, was Mike Bickle. Oli Mike Bickle. The reason I called Mike Bickle. Syy miksi soitin Mike Bicklelle? Because he's a friend and no, prays. Hän on ystävä ja hän I mean, I know the man really prays. Mä tiedän, mitä mies but todella. Also, I knew that he had a brother who was in a football injury when he was 17 years old. Mutta mä tiesin myös, että hänen veljensä oli myöskin jalkapallo onnettomuudesta ja sai siitä vamman, kun oli 17 vuotta. And they had prophetic words that, you know, I don't know if you know the prophetic history of IHOP, but it's incredible. Signs in the heavens and everything. Mä en tiedä, miten hyvin sinä tunnet Kansasin IHOPin historian, mutta se on ihan uskontoisen historian, se profetallinen historian, siellä on merkkiä taivaassa. And they had prophetic words, just like they had all those signs in the heavens, that Mike Bickle's brother, who was injured in the football accident and became a quadriplegic, that he would be healed. Ja heillä oli sanoja, heillä oli profetioita siitä, että tämä Mike Bicklen veli, joka halvautui neliraajan halvauksella, että hän tulisi terveeksi. And so, at 17 years old, his brother became a quadriplegic. 17 vuoden iässä siis Mike Bicklen veli neliraajan halvautui. And they had prophecies that he would be healed. Ja he saivat profetioita siitä, että tämä veli tulee parantumaan. And for 33 years. 33 vuoden. Waged war with that prophet. He taistelivat, kävivät sotaa tämän profetian kanssa. And they prayed for him to be healed. He rukoilivat, että hän parantuisi. And 33 years later, Mike Bickle's brother died. 33 vuotta myöhemmin Mike Bickle veli kuoli, eikä hän ollut parantunut. But I knew. Mutta minä tiesin. What the Bible says. Mitä Raamattu sanoo? That Hebrews 11 says this. Hebrealaiskirja 11 sanoo. By faith. Uskon kautta. They conquered kingdoms. He voittivat valtakunnat. They shut the mouths of lions. Sulkivat leijonien suut. The women received their dead back to life again. Ja naiset saavat ottaa takaisin kuolleet. By faith. By faith. Uskon kautta. Uskon kautta. And at the end of all this amazing line of faith. Ja sitten siellä kaiken tämän uskon luettelon valtavassa lopussa siellä ristalopussa, mutta but others muut that, you know,
wandered about in caves. Mutta toiset, had all this terrible stuff happen to them. Mutta toisille tapahtui näitä kaikkia kauheita asioita ja ne vaan vaelteli joskin. These two died in faith. Nämä kaksi kuolivat uskossa. Optimum prepositional phrase in faith. They died in faith. Siinä oli siellä on tämmöinen lause, jossa sanotaan, että he kuolivat uskossa. They didn't die in cynicism. He eivät kuolleet kyynisyydessä, eivätkä epäuskossa. They didn't die, with faithless. He eivät kuolleet uskottomina. The ones that didn't receive their promises, these two died in faith. Ja nämä kaksi, jotka eivät vastaanottaneet vielä uskon lupauksia, he kuolivat kuitenkin uskossa, uskoen. Believing, for a better resurrection. Ja uskoen parempaan ylösnousemukseen. Says, so that another generation would be made perfect. Ja siellä sanotaan, että toinen sukupolvi pääsisi täysin syyteen. That if I could get Mike Bickle. Ja mä tiesin, että jos mä saisin Mike Bicklen rukoilemaan paljon, I could get 33 years of the prayer of faith. Niin mä saisin 33 vuotta uskon rukousta venettyä sinne mun poikani iskapäin. Tää ei ole vaan mennä mun rukoukseen. Vaan silloin se olisi mukaan mua edeltäneen sukupolven rukoukset, muiden rukoukset. Had gained something in the spirit realm that I didn't have. Jotakin jo hengenmaailmassa, mitä minulla ei vielä ole. I had one day or five weeks of the prayer of faith. Mulla oli yksi päivä tai viisi viikkoa. But if I could get 33 years of the prayer of faith for a quadriplegic and pull it on my son's neck, that something greater than just me would be happening on the earth. Mutta jos mä pystyisin saada sieltä ne 33 vuotta lisää sitä uskon rukousta mun neliraajan halvatun pojan sinne niskan päälle, niin jotain enemmän tapahtuisi maan päällä. Monta kertaa mä uskon ja tunnen, että luotetaan liian aikaisin. You know, that just people live by faith. Vanhuskaan elää uskosta, uskon kautta. And that we are to pray until ja meidän tulee rukoilla kunnes comes. Valtakuntansa tulee maan päälle, kunnes hänen tahtonsa on toteutettu maan päällä, niin kuin se on taivaassa. Niin kuin me katsomme taivaaseen. Taivaassa ei itkua, ei enää synnytä, ei enää sairautta. There's no more division. Ei enää hajannusta. There's no more, it's just perennial worship and praise. Siellä on vaan jatkuva ylistys ja palvonta. There's no more poverty. Ei ole enää köyhyyttä. And I feel that we need to stare at heaven longer. Mä uskon, että meidän täytyy tuijottaa taivaaseen maailman aikaa enemmän. Meidän täytyy katsoa taivaasta. Meidän täytyy uskossa odottaa ja rukoilla niin kuin Jeesus tahtoo meidän rukoilla. Pray like this. Rukoilkaa näin. Our. Our. No, say our. No, it's okay. Our Father. Isä meidän. But the first word, our Father. Meidän isä. It's not mine. Meidän. It's not just yours. Se ei ole minun eikä vaan sinun. It's the Father of all true believers. Hän kaikkien tosi uskovien isä. Ephesians 3. The Father from whom every family in heaven and on earth derives its name. Isä, josta kaikki, jokainen perhe maan päällä on nimensä saanut. Bow my pulse that I bow my knee. Minä polvistun. For the God and Father of our Lord Jesus Christ. Meidän Jumalamme ja meidän Herramme Jeesuksen Kristus. Hän on meidän. Meidän. Isänne. That's a huge word. But he says, our Father, your will. Sinun tahtosi. And so we need to find the highest will of God. Meidän täytyy saada selville löytää sitä, että Jumalan korkein tahto. And I have often said this. Mä olen usein sanonut näin. Years before I had received prophecies about healing. Vuosia ennen kuin olen saanut yhtään profetia parantumisesta. That I would heal the sick. Että mä parantaisin sairaat. The Lord would use me to heal the sick. Että Herra käyttäisi minua sairaat parantumaan. And so I began to pray for wheelchairs. Mä aloin rukoilla pyörätuolin puolesta. 3.5 years I prayed for wheelchairs every chance I got. Ja kolme vuotta rukoilin pyörätuoli ihmisten puolesta. Joka kerta kun mahdollista kukaan. One day I was so frustrated. Erinä päivänä mä olin niin kukaan. Because God kept telling me, you're gonna heal the sick.
Koska Jumalan sanoma on saatu parantamaan sairaan. Which is, you know, it's in the Bible. Sehän löytyy Raamatusta. These signs follow those who believe. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. This is for believers. Tämä on uskoville. If you're a believer, this is for you. Jos sinä olet uskova, tämä on sinun varten, tämä kuuluu sinulle. So this is for all of us. Tämä on kaikille meille, ei ainoastaan minulle. These are in my name, they will cast out demons. Minun nimessäni aivot ulos riivaajia. In my name, they will heal the sick. Minun nimessäni he parantavat sairaan. The lame will walk. Rammat kävelevät. And that's what it says about believers, Mark 16. Markus 16 kertoo näin uskovista. It says that many different ways in different places. Sitä sanotaan sama asia kertoo monia eri paikoissa. So I prayed for wheelchairs. Minä rukoilin pyörätuolisesti. I never saw anybody healed. Yksikään ei koskaan parantunut. In fact, you know, I prayed, and so one day I said, God, am I doing something wrong? Eräänä päivänä mä sanoin, Jumala, teinkö mä jotain väärin? He said, yes. Mä sanoin, kyllä. I said, what? Mä sanoin, mitä? He said, if you're faithful with a few things. Hän sanoi, että jos sinä olet uskonnon päässä, niin silloin mä teen sinut uskollisesti. I want you to pray for headaches. Sulla ei uskonnon paljon. First headaches. Mä haluan, että sinä rukoit ensin pääsärkeen pois. Really, before that, I judged people who prayed for headaches. Ihan oikeasti, niin mä sitä ennen, mulla ei tapana tuoreita ihmisiä, jotka rukoivat pääsärkeen puolesta. I mean, how can you tell them about a headache, you know? I was really critical of people that, oh, somebody here has a headache. Mä kriitin niitä puolesta, jotka rukoivat vähättelyä, niin sinä rukoivat pääsärkeen puolesta. And so when the Lord said, I want you to be faithful, if you think, I said, okay, I'm sorry, I repent. Ja kun Herra sanoi mulle, että mä haluat, sä oot uskonneen vähässä, niin mä sanoin, oi, mä pahoillani annan anteeksi. And that day I stood up, ja päivänä nousin ylös. I'm just learning to pray for the sick. Sanoin, että mä opettelen vasta rukoilemaan sairaalasta. So if anybody here has a headache. Joten jos täällä on joku, jolla on pääsärky, tule tänne. Well, five people came forward with headaches. Viisi ihmistä tuli esiin pääsärkyssä. I prayed for all of them. Kaikki puolesta rukoilin. And this one lady. Ja sitten tää yksi nainen. She was in such pain. Hän oli niin valtavassa kipussa. She said, I suffer from migraines so bad. Ja hän sanoi, että mä kärsin migraineista niin I can't get out of bed. Joihin päivänä en pääse ylös ulos sängystä. And suddenly I got compassion for headaches. Ja yhtäkkiä mä sain myötä. And I stopped despising headaches. I really was convicted. Ja mä todella niin kuin, mä koin piston sydämessä. And I said, oh, and I prayed for her really. Ja mä todella rukoilin hänen puolestaan. And afterwards I went back like that night and I said, I found the people. I said, did any of you get better? Ja sitten jälkeenpäin mä löysin nämä, etsin nämä ihmiset uudestaan. Ja sitten kysyin, tuliko tässä kukaan paremmaksi? Ja tämä nainen, jolla oli tämä migreeni. She looked at me. Hän sanoi, katso vaan sanoi. Well, actually. Hän sanoi itse asiassa. After you prayed for me. Sen jälkeen kun rukoit mun puolesta. It got worse. Se paheni. I mean, and I said, God, I'm making people sicker. Mä sanoin, Jumala, minä olen ihmisiä vielä sairaammaksi. I can't pray for the sick. I'm not good at it. Mä en voi rukoilla enää sairaasti puolesta, en mä oon hyväksi. Ja hän sanoi, jatka päin sitä. Mut mä olin mun mielessäni, mä olin sydämessäni, niin kuin huijan päätöksen tehnyt siinä. I was never going to reduce the Bible to my experience. Mä olin tehnyt sydämessäni sen lujan päätöksen ja valinnut, että mä en koskaan tule madaltamaan Raamatun totuutta mun oman kokemukseni tasolle. I was going to increase my experience to the Bible. Ja vaan, että mä tulen kasvattamaan, nostamaan mun oman kokemukseni Raamatun tasolle. Or I was gonna die trying. Tai ainakin kuolisin yrittäessä tehdä. Even if I was one of those who died in faith, not receiving the promise, I was gonna believe every word that Bible said. Vaikka musta tulisi sitten yksi niistä, että kuoli uskoen vielä saamatta sitä lupaa, kun mä kuitenkin jatkaisin yrittämistä uskomista. Ja mä jatkaisin rukousta, vaikka mä koskaan saavuttaisin sitä. Three more years I prayed for headaches. 3 vuotta vielä lisää rukoilin pääsäkin puolesta. Ja tietääkseni en yhtä ainuttakaan pääsärkyä nähnyt. 7 years I prayed for the sick and never saw one person healed. 7 vuotta rukoilin sairaisten puolesta enkä yhtään nähnyt parantumaan. And one day I went up to Baffin Island with the Inuits, the Eskimos. It's a big island in the northern Canada. Eräänä päivänä mä menin eräälle Inuitien saarelle, se on se Pohjois-Kanadassa. And the Inuit elders prayed for me. Ja se Inuitin vanhimmat siellä rukoilivat mun Inuitin Eskimos. Alive that I never felt. I felt something in spirit that I never felt before in my life. Ja mä tunsin hengessäni jotakin sellaista, mitä mä en koskaan nähnyt elämässäni tuntenut. It wasn't the spirit of prophecy. Se ei ollut profetian henki. It was the presence of God to heal the sick. Vaan se oli Jumalan läsnäolo sairaiden parantumisessa. I don't know how I knew it was different. I just knew. En mä tiedä miten, en mä osaa sanoa miten mä tiesin, että se oli erilainen läsnä, mutta mä vaan tiesin. And I prayed for the sick in that meeting and started to see many miracles from that point. Tuossa kokouksessa rukoilin monien sairaisten puolesta ja näin monien parantumisten tapahtumisia. But the first person I ever saw.
saw get out of a wheelchair. Mutta ensimmäinen henkilö, joka koskaan näin nouseman ylös pyörätuolista, was my own son. Oli minun oma poikani. And I'm telling you that sometimes, but the biggest thing about my son. Mutta tiedätkö, suurin juttu mun omassa pojassani oli. When I was in the hospital with my son. Kun mä olin sairaalassa poikani kanssa. You know, there are people in those hospitals. Noissa sairaaloissa on ihmisiä. There are so many things that doctors can fix. On niin paljon asioita, että lääkärit ei kykene korjaamaan näitä. There are quadriplegics. Siellä on ne paraplegics. Ja siellä on kaksi raihalle. There is a real person at the end of our ability to do what the Bible says. There's a real person. There is a real person at the end of our ability to do what the Bible says. Elikkä sen meidän kykymme tehdä sitä, mitä Raamattu käskee tehdä, niin sen kyvyn toisessa päässä, vastaanottavassa päässä, on ihan oikea ihminen. When I first thought about healing, it was more about, you know, my ministry and gifts. Kun mä ensin ajattelin parantumista, niin mä ensin ajattelin sitä kautta, että joo, minun palvelu, minun lahjani. When my son was in the hospital, mutta kun mun poika oli sairaalassa, about people. Oli enää kyse muista ihmisistä, that are suffering. Jotka kärsivät. And we need to learn how to do this, not for us. Meidän täytyy oppia tekemään tätä, ei itseään varten. Every gift of the Spirit is a service gift. Jokainen hengen lahja on palvelulahja. Ne on lahjoja palvella muita. It's not about us becoming famous or big, it's about real people being healed. Ei ole kyse siitä, että meistä tulee kuuluisia tai suuria, vaan siitä, että oikeat ihmiset saavat parantua ja taivastulemaan päälle. Se on sitä, että tehdään loppu kivulle ja kärsimiselle. Mä haluan rohkaista jokaista meitä sekoittamaan ja yhdistämään uskomme jokaiseen Raamatun sanan kanssa. Kunnes! This is so naturally supernatural. Me olemme niin luonnollisesti yliluonnollisia. And I've actually seen a lot of spinal cord injuries healed since my son. Ja sen jälkeen, kun poikani parantui, niin mä olen itse asiassa nähnyt monien selkäydinvammojen parantumista. Not as severe as my son, but different levels of it. Ei yhtä vakavia kuin poikani vammoja, mutta eri tasoisia. I was in one meeting at Christ for the Nations. Mä olin erässä kokouksessa Christ for the Nations. A whole bunch of people, they had metal in their bodies, metal plates from accidents that got absolutely dissolved. Ei, mä olin erässä kokouksessa siellä, se oli paljon ihmisiä, joilla oli metallia eri tavoin laitettu kehoon sitten, kun oli korjattu onnettomuuksien jälkeen. Ja kaikki se metalli vaan niin kuin suli hävisi pois. I'm still praying for the screws in my son's neck to be totally dissolved. Mä edelleen rukoilen sitä, että ne ruuit mun poikani niskasta täysin sulaa pois. Koska me ei puhuteta. We are not of those who shrink back. Me ei keskeytetä, eikä me ole niitä, jotka vetäytyy takas. Vaan me painetaan eteenpäin. Ja me tavoitellaan sitä palkintoa, sitä oikea palkintoa. I want the worship team to come forward. Ja se mitä täällä nyt tehdään on se, että mä haluan pyytää ylistysryhmää tulemaan ylös. As we are moving into a new year. Nyt kun me ollaan pian menossa sitten uuteen vuoteen. I do not know what happened to you in 2016. Mä en tiedä, mitä sulla tapahtui 2016. If it was awesome, jos se oli sulle mahtavaa, niin sä oot mennä kirkkaudesta kirkkauteen. You're gonna go from that level of glory and you are gonna hit another level of glory. Sä oot lähteä yhdeltä kirkkauden tasolta toiselle kirkkauden tasolle. If it was awful, jos se oli kamala, niin sitten voit jättää taas upottaa se, mikä on takana, ja juosta eteenpäin kohti sitä Jeesuksen Kristuksen korkean kutsun voittopalkintoon. Mutta mitä ikinä teemme? Me emme aio tulla kyyniseksi, epäuskoisiksi. Eikä me myöskään luovutella kesken. Me olemme elävän Jumalan seurakunta. Ja se voima, joka herätti Jeesuksen noista kuolleista, meidän sisällä. And whether we're the, you know, we receive it or we're the but others, it doesn't matter. Saammepa sen itsellemme tai tuleeko sitten jotain muita vaatteita sille väliä. We're contending for something greater than ourselves. Me odotamme, me kamppailemme jonkun suuremman asian puolesta kuin itsemme puolesta. And ultimately it's all for Jesus. Ja viime kädessä kaikki on Jeesusta varten. Se on hänen. Niin, että hän saa. That he might receive honor. Että hän saa kunnian ja kiitoksen. That his church would do what he did on the earth. Että hänen seurakuntansa tekisi maan päällä, mitä hän teki. And in the high priestly prayer he says to God. Ja ylipapillisessa rukouksessa hän sanoo Jumalalle. I have manifested your name. Minä olen tehnyt ilmeiseksi sinun nimesi. I have made your name known on the earth. Minä olen tehnyt sinun nimesi tunnetuksi maan päällä. Let us manifest the name of Jesus.
Ilmentäkäämme Jeesuksen nimi kaikkialla Suomessa. So I want us to, we're going to have a prayer for the sick right now. Ja nyt me tullaan rukoilemaan sairaista puolesta. And you know, honestly, it's Jesus who heals. This is not Jeesus on se, joka parantaa. We are not performing. Ei me mitään täällä esitetä. You know, and what has to happen is we have to believe. Ja mitä täytyy tapahtua, se meidän tarvitsee, meidän täytyy uskoa. I shared yesterday. Jaoin eilen. That Jesus himself could do no mighty works because there was unbelief in the atmosphere. Että Jeesus ei pystynyt, Jeesus itse ei pystynyt tekemään suuria tekoja, koska ilmapiirissä on epäuskoa. I am not on trial here. Mutta mä en ole täällä Jesus sissä. Jesus doesn't heal anybody, they don't get healed. That's, doesn't heals people, then they don't get healed. I'm not healing anybody. Jeesus, jos Jeesus ei paranna, sitten kukaan ei paranna. Se on Jeesus, joka parantaa. Minä en paranna ketään. Do I believe that he heals? Uskoko, että hän parantaa? Do I 100% know that he will heal and heal and heal and heal? Uskoko minä 100% sen ja tiedänkö, että hän parantaa ja parantaa ja parantaa? When people know that. Ihmiset, tietääkö ihmiset sen? Uskoko? Who touched me? Kuka koski? Your faith made you whole. Sinun uskosi teki sinun terveeksi. Who touched me? Voima lähti hänestä. Over and over again, he says, your faith. Sinun uskosi. In who I am. Siihen, kuka minä olen. Accessed heaven and brought it. Kävi, astui taivaaseen ja otti toisen tämän päälle. This is a we, not a me. Tämä on me juttu, so, ei minä juttu. All of the believers in Finland in this room. Kaikki uskovat, suomalaiset uskovat tässä vuodessa. I want you to just begin to declare the names of God. Ja mä tahdon, että te olette julistamaan nyt Jumalan nimessä. Sinä olet Jehova Nashon Jumala, joka parantaa. Sinun lääkäri. Suurempia tekoja kuin sinä sanoit, että me tulemme tekemään suurempia tekoja kuin sinä. Who he is and who you are. Julista niitä Jumalan nimiä, julista, ala uskomaan niihin ja uskomaan siihen, kuka olet hänessä. I'm sorry, before I pray for the sick, I just have to pray for this woman. I don't know who you are. Ennen kuin mä aloitan, täytyy vaan rukoilla sen puolesta. But there is something on your life. Sun elämäsi yllä on jotakin. And I feel that, you know, that you are pushing into God, like in this season. Mä koen, että tässä, tänä aikakautena sä oot nojautunut Jumalan puoleen. Ja sä olet pian murtautumassa läpi. Because the Bible says, koska Raamattu sanoo, blessed are those who hunger and thirst. Siunattu ovat ne, ovat jalovat vanhuskautta, sillä se he saavat. Ne tulevat täytetyksi ja sinun nälkäsi. Like that woman with the issue of blood that you just said you have to have more, you know you can do it. Ja mä tiedän, koska mä koen, että sä oot, kun se nainen on se verenjuoksu täyteen, ja sulla on se ajatus, mun täytyy, mun on pakko saada enemmän, mä tunnen sen. You know, there's hunger inside of you. Ja tämä nälkä on sisällä, mä näen sen. That is about to be a breakthrough for many, many people. Ja siitä tulee läpimurto monille ihmisille. And I especially see it coming in the manifestation of prophecy. Ja mä näen sen erityisesti sillä tavalla, se tulee manifestoitua profetiaan. But it's going to go from prophecy to miracles. Mutta se tulee menemään profetiasta ihmeisiin myöskin. And you know who God is. Ja sä tiedät, kuka and Jumala on. And you've tasted. Ja sä oot maistanut. But you're about to see breakthrough at massive levels. Niin, mutta sä tulet näkemään, sä oot juuri näkemään sen läpimurtavan massiivisella tasolla. Mä haluan siunata sitä nälkää. Me haluamme siunata sitä, mitä sinun sanasi sanoo. Että hän tulee ravituksi. And Lord, she is going to see you. Ja hän tulee näkemään sen. And I believe you are going to have an encounter with the Lord. Ja mä uskon, että sulla tulee olemaan kohtaaminen Herran kanssa. That is going to break open heaven in your life. Ja se tulee murtamaan auki taivaat elämässäsi. And you are going to understand how to move in realms of the spirit like never before. Ja se tulee ymmärtämään, kuinka liikkua hengen alueilla. And you are going to start to decree things. Ja se tulee julistuksia. Ja se tulee näkemään, kuinka ilmapiiri muuttuvat, kun se julistat ja profetoit. Ja sä näet. Sä näet, kuinka se verho taivaan ja maan välillä muuttuu auki, repeytyy auki ja taivas manifestoi, että ilmestyy maantalle. Me haluamme siunata hänen nälkäänsä, Herra. That's just, I feel she's a type of the church of Finland. Ja mä koen jollain tapaa, että hän on tämmöinen esimerkki Suomessa. If you're like that, you can have it too. Jos sä oot samanlainen, tämä koskee suota, sopii sulle tämä, niin säkin voit ottaa kiinni tästä samasta samasta. Jumalan valtakunta on jokaisen, joka sen tahtoo. Jokaisen. Tahdotko sinä sen? Kuinka paljon sinä sitä tahdot? Oletko sinä nälkäinen sen puolelle, koska sinä jaloinen? Siunattu. Autot ovat ne, joita muut ihmiset vainoavat, joita yrittävät heittää vettä tulesi päälle. Pallo vielä villimmin. Olen vielä epäarvokkaampi hänen tähtensä. Pallo.
divine forgetfulness. Sinä tulet kulkemaan astumaan Jumalan unohtamisen aikaan. On asioita Jumala unohtaa. He says he throws our sins into a sea of forgetfulness. Hän sanoo, että hän heittää meidän syntimme unohduksemme. And he remembers them no more. Eikä hän enää niitä muista. And I believe that you are going to walk into a divine forgetfulness. Ja mä uskon, että sinä astut Jumalallisen unohtamisen. Ja sinä unohdat synnit, jotka muut on tehnyt. Where you forget the pain of sin. Ja sinä unohdat sen synnin tuska. Se unohdat sen kivun. Of the sins of others. Muiden syntien aiheuttaman kivun. Ja sen seurat, hänen seurakuntansa aiheuttaman synnin kivun. Ja silloin tulee vähän voittava usko. Voittava usko. And I see the enemy trying to assail your mind. Ja mä näen, kuinka vihollinen on yrittänyt hyökätä sinun mieltäsi vastaan. Trying to get you to just, you know, move into that place of unbelief. Ja yrittänyt siirtää sinua sinne epäuskon paikalle. But I see a seed inside of you. Mutta mä näen sinun sisälläsi siemenen. And it's like Job, you know? Ja se on niin kuin Job. He got tested. You know, and the wife even said, oh, forget it. Ja vaikkakin sanoi, että unohda nyt. But Job, unohda koko juttu. Even though he didn't understand. Job, vaikka hän ei ymmärtänyt. He just kept believing. Hän vain pysyi uskossa. And I feel that you have that seed like Job, that eternal seed. Ja mä uskon, että mä koen, että se on semmoinen samankaltainen seed kuin Job. Että huolimatta siitä, kuinka kovasti sitä koetellaan, se tulee kantamaan uskon hedelmän. Se tulee kantamaan uskon hedelmän. Ja Jumala saa sen kukoistamaan seuraavana aikana. Ja näen semmoisen lipun sun pääsi yli. Ja siinä lukee voittaja. Voittaja. Eli Jeesuksen täytetyn työn lähtenä. Sinun todistuksen sanasi kauan. Ja sinulla tulee olemaan todistus Suomelle. Sulla tulee olemaan todistus Suomen seurakunnalle. Se tulee kirjoittamaan sen myös ja se tulee rohkaisemaan muita. And you are going to overcome despair. Sä tulet voittamaan epätoivon. Mä näen vihollinen hyökännyt sua vastaan. And Lord, we thank you for the overcoming faith. Mutta Herra, kiitämme sinua voittavasta uskosta. Amen. Isn't God just great? Jumala on. That's why we just look at him. Siksi me vaan katsomme häneen. You know, we don't look at the sea and the wind and the waves. Ei katsota sitä merta ja tuulta ja aaltoja. Me katsomme Jeesusta. We go before his throne. Me menemme hänen valtaistumisen eteen. You know, are you glad we don't have to go before the church? Before the church. Me seurakunnan eteen. Me mennään Jumalana kammoistelemaan. Because we're all the same. Siellä me ollaan kaikki samanlaisia. Good days, bad days. Me ei ole hyviä ja huonoja. Sometimes we're nice, sometimes we're not. Joskus me ollaan kivoja, joskus ei. You know, sometimes we overcome, sometimes we fail. Joskus me voitamme, joskus me sitten ei kauheasti. But we look at him. Mutta me katsomme hän. He never fails. Hän ei koskaan valmista. And we just gotta, you know, lift our chin and look up. Meidän täytyy vaan nostaa leukkaamme katseemme ylös, katsoa häntä. Amen. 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 And so Jesus, I thank you that you still believe in your church. Jeesus, mä kiitän sinä siitä, että sinä still uskot believe sinä niin in uskot your power to heal. Voimasi paras. You still believe. Sinä uskot. You still pray. Sinä edelleen uskot voimasi parantaa, edelleen rukoilet. You're still praying for us. Se edelleen esirukoilemme puolesta. For fullness. Täyteen. You still believe that greater works than you did, we do. Ja sä edelleen uskot siihen, että me tultaisiin tekemään suurempia tekoja kuin me itse. Sä edelleen uskot. We believe with you. Ja me uskomme sinun kanssasi. Amen. Amen. So I want you to just, we're going to just pray for the sick. Let's sing one worship song. Let's look at a song. Just a chorus. Lauletaan ihan joku lyhyt ylistyslaulu. Joku kertosäe, joka... Pysin kaltaan joku kertosäe tässä näin ylistyslaulu. Keskitään vähäksi aikaa, katsotaan häneen. You know, one of the greatest miracles is the miracle of salvation. Tiedätkö, yksi suurimmista ihmeistä on pelastamisen ihme. God takes all of our things that we've done wrong. Jumala ottaa kaiken sen, mitä me olemme tehneet väärin. All of our unbelief. Kaiken epäuskomme. All of our failures. Kaikki epäonnistumisemme. And he just forgives them. Ja hän antaa ne anteeksi. When we believe. Kun me uskomme. In his salvation, in his pelastamisen. That's why he died on the cross. Siksi hän kuoli ristillä. So that he could save us. Jotta hän voisi pelastaa meitä itseltämme. Itseltämme. And I feel
that there's people here that need the miracle of forgiveness. Ja mä koen, että täällä on ihmisiä, että täällä on anteeksi antamisen. The miracle of being forgiven and coming into eternal life. Ja sen ihme, että saavat kokea, tulla saaneeksi annetuksi ja voivat ihan kaikki sen elämään. Onko täällä ketään, joka tahtoo tulla tuntemaan Jeesuksen? Hän elää, hän on kuollut, ei ole mikään historiakirjoja todennettu, se on elävä kirja. Se toimii sun perheellesi ja mun perheellesi. Jos täällä on joku, joka tahtoo tulla tuntemaan Jeesuksen, mä haluan kutsua sinut eteen nyt tässä hetkessä, mä haluan mukana sun puolesta, koska minä olen se suuri. Of forgiveness and a changed life. Anteeksi, so if there's anybody that wants to come forward, just come forward right now. Jos sä haluat tulla tuntemaan Jeesuksen, niin tule tänne eteen saman tien. Anybody? Onko täällä ketään? You want to know Jesus? Come with your friend. Sä voit tulla sun ystäväsi kanssa. Tule vaan tänne, me rukoillaan sun puolesta. We will pray for you. Rukoillaan sun puolesta. Even anybody watching online. Ja siis jos siellä on joku, joka katsoo tietokoneen äärellä, jos et tunne tätä valtavaa elävä Jumala, joka on koko hänen seurakuntansa päässä kaikissa kansoissa, Brasiliassa, Kanadassa, Suomessa. Jumala, joka itse asiassa samaan aikaan liikkuu kaikkialla maailmassa, hän vastaa rukouksiin. Kutsumme sinut painamaan päänsä rukouksiin. Jos sä tahdot tulla tänne eteen, niin sä voit tulla tänne. Älä ole. Don't be finished. Älä ole nyt suomalainen. Be believing. Ole usko. Like don't be a cultural, you know, be. Älä anna kulttuurin sitoa. So just come forward. Just come forward right now. Eteen sitten, jos tämä koskee sinua. Anybody wants you right now. And those of you watching online. Teidän kun katsotte siellä. So let's all just bow our heads. Painetaan kaikki päät alas. And Jesus, we come before you. Jeesus, me tulemme sinulle. The living God. Elävä Jumala. And we say that we love you so much. Sanomme, että rakastamme sinua todella paljon. Lord, we believe you. Herra, me uskomme sinua. We thank you that you love us. Kiitämme, so sinä rakastat meitä niin paljon. That you gave your son. Että sä annoit poikasi. To die on the cross. Kuoleman ristillä. To save us from our sins. Pelastaksesi meidät synneistä. And Lord, we ask you to come into our life. Herra, me pyydämme, että tulet elämään. We ask you to come in and help us. Herra, me pyydämme, että tulet ja auttamme meitä voittamaan. Lord, to forget what lies behind and our past, mikä on takana to move forward into the future of our life with you. Elämämme sinun kanssasi. We want to live life with you. Tahdomme elää elämämme sinun come kanssasi. Into our life. Tule meidän elämään. Come into my life. Tule minun elämään. Be the Lord, lead my life. Ole Herra. Ole Herra, johdata minua. Forgive me. Auta minua. Jeesuksen nimessä. Amen.